Se on levyttäjä alaviivalla tai ilman 29 täällä. Ja täällä on myös mukana Zetiti 450. Ja Happy Wheelsin toinen osa. Ja paljon parempi kuvausohjelma on nyt käytössä. Jep. No hyvä. No, meni se. Mä luulin jo, että se jumittaa. No niin, nyt se. Don't wipe out Happy Wheels. Yes. Pogomies. Level 1. Tämän. Juuri tämä. Joo. Vauhtia. Sitten Yeah. Vielä liikutaan. Aika. Joo, kähet. Väärä nappi. Sport throw. Itse asiassa ball throwit on vielä parempia, mutta... Muuta kuin odotetaan. Noin. Pitää tehdä taas semmonen varatoimi. Eli pitää... No, näette kohta. Mäkään en tiedä. Näin taas täällä. Ja play. Otetaan vaan joku näistä kentistä. Cartier. Chief Car. Ja ota sinne tuo pappa. Pappa. Tämä. Niin. Virtuaalivanuus. Ja sitten vaan paina Joo. space. Hän Hän vei minun lääkkeeni! Ai hyvä. Ryöstäikö? No voihan. Sitten mentiin. Sitten hän vei minun makkaräni. Kävin McDonaldsissa ja Hei, minun vastukseni. mun Coca-Cola. Transfer, no niin, sitä taas. Meren pohjassa. Joo, tää on kyllä paras. Papalla voi lentää. Joo! Tässä on lentää. Ai joo. Tästä hypystä. Terve kakka. Lähde lentää. Mä se on nopeampi. Vielä mennään. Sieltä se tulee. Et jää mua kiinni. Ja! Kasvilla päin. No niin, ja sitten vaan laitetaan useiden uploaded. Anytime. No niin, eiköhän vähän enemmän. Ball throw hard mode, yes. Trend bar. Waste. Missä vaan yksi huonopuoli. Mä tiedän, miten mulla se saa otettua pallostakin. Mä en sun neuvoja huoli. Tää onkin vaikeampaa. Niin joo. Grandpa. Waste. Grandpa. Juk now. No pitäis sen nyt tippua sen paskiaisesta siihen. Waste. Grandpa. Yeah.
Oja! Sulla on aidatton pää. I don't care. Paska. Se ylös. Ei! Me ite tuonne vasta. Wait. Is the trans? Joo. I don't care. Sitten mä haluan heittää tuon Grand. Yeah. Tietenkin. Junaa. Tipuit ites. Syknä. Oh. Otetaan siisti ilmalento. Oh. Kill the hobo. Hetki. Hei. Run. Epic. Shane Dance on the roots. Isä ja poika. Liikenne valo. Ei paha, ei paha. Mitä mitään. Paitsi poika. Sä et ehkä selvii, mut mä selvitään. Isossa mä selviin, mut sä et. Aha. Tai en ehkä mäkään selviä. Niin. Mutta mitä se haittaa? Hanki elämä. Uusi elää. Oh yeah. Radio Rockbacki. Oh yeah. Joo. James Corden. Pogomies. It's the Tää ei oo kyllä pokomies. vaan. Ai niin joo, se on se pogomies on se toi. Niin sitten mentiin. Oh! Chibanga! Nana. Anna pissa. Kanutti. Anta se loading. Noin. Kyllä se kannattaa, pitää vaan ottaa. Pyörämies. Ja poika. Hyvin meni. Jahaha. Oli tämmöstä Happy Wheelsissa tänään ja aloitetaan peli alusta koko ajan. Se on päivän teema. Aloittaminen. Vai mitä et heti Oma aloitteessa. Niin. Browser levels. Die. En usko. Tiput tuon. Yeah! Yeah! Mä voitin! Like a boss. Din, din, din. Näkho. Joulupukkeli. Hyvin meni. Aloittaminen on päivän sana. Pitkä hiljaisuus. Täällä kuvataan videota! Älä päästä ketään sisään. Do. Fly lob. What? Joo. Blue Mount Johnny. Oh.
parempi pokomies. Hoja! Ja! Poltti. Epic. Oh yeah. Oh yeah. Mä pääsen pois täältä. Älä huoli, isä. Mä kyllä tuun sinne hautajaisiin. Mä oon siellä. Mä oon siellä jo. Oh yeah. Nyt ei ole se kypärän merkki. Joo. Joo. Eli vähän vaihtelu siis. Eli ei ole se Toto paikalla, vaan sillä on se Titi. Muistutan vielä. Sanopa, että säkin oot olemassa. Tai muistuta siitä sun olemassaolosta. Mä oon täällä. Jep. Eli hän on täällä. Hän ei ole siellä, minne tämä hahmo on menossa. Eli huksin. Hui! Jee. Ja huhu! Boinjoinjoin, boinjoinjoin, boinjoin. Hussi! Täältä tullaan, isä! Ja hautajaista. Miksi mä menin? Jep! Isä, mä pompin! Jee. Ja huhu, päkki! Tuolla alhaalla olisi aika tukalat oltavat. Sinne sä nyt meet. Enpä? Etpä varmaan. Joo. Ei suunta. Kaka. Siellä pitää vaan möyriä. Is the transparent? Niin. Isi, Mä osaan tällaiset jutut. Haluatko näytä? En. Jotenkin arvasin. Ei sit arvannut, vaan tiesit. Hahaha, trollet. Näistä mennään. Menisin toisinpäin, mutta samapa se. Noihin näyttää. No niin, mennäänpä toisinpäin. Et sä enää voi kääntää. Ei sinne. Jee! No niin, eikä se oo siinä. Hardcode mode, ei more. Wide on kestänyt 13 minuuttia. Terve. Sepä mahtavaa. Kuolkaa. Odota ihan rauhassa tossa. Tuolta. Ja sitten vasta mennä. Jehaha. Eikä rampa pojan tilanne. Hetki. No niin, poikakin sai juoksensa. Joo, tää oli hauska. Tätä uusiksi. No, ei tuo tullut missään. Mitä ihmettä? Ei tuo voi sattua. Sitten mentiin. Siellä mulla vielä tulee noita. Sout. Hyvästi. Ei paha. Tänne Ei pitää vaan. vielä mennä. Siinä se on se poika. No niin, isi, mene maaliin. Odotan sinua täällä taivaassa. Tulen sinne ihan kohta. Jee!
Tässä mä olen. Tässä mä olen. Sanotaanko, että vielä 2 kenttää pelataan. Au. Kaati varmaan server. Nyt lagia aika paljon. Häh? Ota se. Joo, no tää video alkaisi olla tässä. Varmaan huomasittekin. Ja kiitos kun katsoitte. Muistakaa tykätä videosta. Siis jos piditte, voitte myös lisätä suosikkeihin. Sitäkö vai? Ja lisätä myös tekemillenne listoille. Ja voitte tilata myös se Toton kanavan. Ehkä Titikin tekee oman. Ehkä Titikin tekee tässä jossain vaiheessa oman kanavan. Ja voitte laittaa myös kommentteja ihan vapaaehtoista. No niin, se olisi. Hei hei!